niin puhun enemmän siitä näkövinkkelistä. Tuossa mun sidonnaisuuksia on pitänyt luentoja jonkun verran ja istunut kokouksissa. Tämän luennon sisältö käydään läpi tutkimusnäyttöä liikunnan hyödystä syöpään sairastuneille enemmän. Ihan yksi diagnoista, että miten pystytään ehkäisemään syöpää liikunnalla. Mutta käyn läpi vähän omasta tutkimuksesta, isosta Brex-tutkimuksesta tuloksia ja sitten ihan tämmöistä liikunnan vaikutus kuoleman riskiin, joka on siis yllättävän suuri. Ja siitä on paljon dataa myös, että liikunta helpottaa syöpähoitojen aiheuttamia haittoja, käydään niitä vähän läpi. Teitä on varmaan linjoilla monenlaisessa tilanteessa olevia ihmisiä, että osalla ehkä on parantavat syöpähoidot ollut ja osalla on etäpesäkkeinen syöpä, niin käydään läpi myös tämmöistä etäpesäkkeistä syöpää sairastavien liikunta-asioita. Ja vähän niin kuin markkinamielessä haluan kertoa parista suuresta suomalaisesta liikuntatutkimuksesta, mitä on käynnissä. Jos ne on teille jollekin sopivia tutkimuksia, niin äkkiä vaan mukaan, että kaikki lisätutkittavat on tervetulleita. Vähän taustaa. Suomessa sairastuu joka vuosi 35 000 ihmistä syöpään ja suurin tautiryhmä on eturauhassyöpä. Suhteellinen elossaolo 5 vuoden kohdalla 94%, eli hyvä ennusteinen tauti. Rintasyöpään sairastuu seuraavaksi eniten, sitten on ihosyövät, noista melanoomaa vaan 1800 ja sitten on hyvä ennusteista okasolusyöpää. Suolistosyöpä on lisääntynyt tosi paljon, myöskin nuoremmilla potilailla, siihen sairastuu vuosittain noin 4000. Tuossa välissä on varmaan, ne on niputettu yhteen lymfoomat ja leukemiat, niitä on yhteensä enemmän kuin keuhkosyöpiä. Ja keuhkosyöpässä sitten, vaikka on tullut hyviä täsmälääkkeitä, niin niiden ennuste on jo selvästi huonompi kuin tuolla esimerkiksi rintasyövässä ja eturauhassyövässä. Mitä liikunnalla tarkoitetaan? Eli kaikki fyysinen aktiivisuus periaatteessa on liikuntaa. Näissä tutkimuksissa, mitä on tehty, niin liikunnaksi mielletään semmoinen, se pitää olla kävely, reipas kävely ja 6 kilometriä tunnissa vähintään, niin se on tavallaan sit liikuntaa. Mutta arkisessa ja normaalielämässä kaikella vähäiselläkin ja kevyemmälläkin liikunnalla on hyötyä. UKK-liikuntasuositus, tämä on niin kuin kaikille kansalaisille ja syöpään sairastuneille suositus on täysin sama kuin muillekin, että ei valitettavasti pääse helpommalla. Suositus on reipasta liikuntaa 150 minuuttia viikossa. Se tarkoittaa, että vaikka reipasta kävelyä 21,5 minuuttia päivässä, se ei ole kauhean paha. Tai sen voi korvata sit rasittavammalla liikunnalla, vaikka juoksulla 75 minuuttia viikossa, eli pääsee puolet vähäisemmällä määrällä, kun liikkuu vähän reippaammin. Eli se on tuo vihreä palkki. Ja sen lisäksi lihaskuntoliikuntaa, eli jotakin kuntopiiriä tai kuntosalia tai jotakin voimailua 2 kertaa viikossa. Ja sitten semmoinen kevyt liikuskelu, eli koiran kanssa kävely ja välillä pysähtely ja lasten kanssa ulkona touhuaminen, puutarhatyöt, ne on siis todella hyvää arkiliikuntaa, mutta ne ei niin paljon kohota kuntoa. Se on tuo keltainen palkki tuossa, eli sitä kevyttä liikuskelua mahdollisimman paljon, mutta sillä ei ihan pysty korvaamaan tuota vihreätä, eli niinku semmoista reipasta, mikä vähän hengästyttää. Sitten yli 65-vuotiaille suositellaan tasapainoharjoittelua 2 kertaa viikossa. Se ei ole pahitteeksi nuoremmillekaan. Syöpähoidot, varsinkin taksaanit ja esimerkiksi docetaxeli, paklitaxeli ja platinajohdannaiset tekee paljon semmoisia niin sensorista neuropatiaa, eli tuntovauriota ja ääreishermovauriota, jalkapohjien tunto saattaa olla heikentynyt tai tunto vääristynyt, niin semmoiset tasapainoharjoittelut pikkusen auttaa siihen. Niillä ihmisillä, jotka harrastaa runsaasti vapaa-ajan liikuntaa, on noin 7% pienempi syöpään sairastuvuus verrattuna niihin, ketkä ei liiku juuri ollenkaan. Ja se koskee noita alla lueteltuja tauteja. En käy niitä sen tarkemmin läpi. Mutta siis suurin osa syövistä on sattumaa, ja vaikka olisi kuinka paljon liikkunut, niin se ei tietenkään kokonaan ehkäise syöpään sairastumista valitettavasti. Mutta kiistattomin suojavaikutus koskee paksusuoli- ja rintasyöpää, eli niillä, jotka liikkuu paljon, niin niillä on selvästi niin kuin pienempi riski sairastua noihin tauteihin. No sitten syöpäpotilaiden liikuntaan mennään suoraan. Amerikkalaisissa tutkimuksissa
on todettu, että syöpäpotilaista vaan 30–47% yltää noihin liikuntasuosituksiin. Ne kansainväliset liikuntasuositukset ja Jenkeillä on ihan samat kuin mitä nuo suomalaiset UKK, eli 150 minuuttia viikossa. Ja 30% ei harrasta lainkaan säännöllistä liikuntaa. Siellä on vähän erilainen kulttuuri kuin Suomessa, että ajellaan autolla paikasta toiseen. Et Suomessa ehkä on semmoista hyötyliikuntaa enemmän, ja mä oon ylpeä suomalaisista syöpäpotilaista, että ne kyllä kävellen liikkuu paikasta toiseen vaikka olisi raskaat hoidot menossa. Tuo meidän omasta Brex-liikuntatutkimuksesta ennen rintasyöpädiagnoosia 73% harrasti vähintään suositusten mukaista liikuntaa. Ja näistä vielä huomattava osa oli sellaisia todella aktiivisia, että aktiivisuus vaikutti jo ihan kilpaurheilijatasoiselta tai ainakin semmoiselta hyvin niin kuin reippaalta kuntoilijalta. Vaan 17% ei harrastanut ollenkaan säännöllistä liikuntaa. Eli suomalaiset syöpäpotilaat on jonkin verran aktiivisempia kuin amerikkalaiset ja varmaan aktiivisempia kuin etelä-eurooppalaiset tai keski-eurooppalaisetkin. Vähän tuosta meidän Brex-tutkimuksesta, se kertoo aika hyvin suomalaisesta syöpäpotilasta. Tämä on tehty rintasyöpäpotilailla ja tehtiin Tampereella, Turussa ja Helsingissä tämmöinen iso monikeskustutkimus, missä tutkittiin 35–68-vuotiaita naisia, jotka oli juuri lopettanut rintasyövän liitännäissytostaattihoidot tai aloittanut hormonilääkehoidon. Sellaisia ei otettu mukaan ollenkaan, ketkä ei saanut mitään lääkehoitoa. Ja tavoitteena oli selvittää, että voiko säännöllisellä liikunnalla vähentää liitännäishoitojen aiheuttamia pitkäaikaisia haittavaikutuksia, erityisesti osteoporoosia ja sydäntauteja, ja voidaanko sillä parantaa elämänlaatua ja masennusta ja uupumusta. Olen itse väitellyt tästä aikoinaan ja sen jälkeen jatkanut vielä tämän projektin parissa nyt 15 vuotta jo yhteensä. Niistä potilaista, ketä kysyttiin mukaan tutkimukseen, niin peräti 78% halusi osallistua. Ne oli aika lailla samanlaisia ne, ketkä halusi osallistua verrattuna niihin, ketkä ei halunnut. Että muilla oli muita kiireitä, jotka ei lähtenyt mukaan. Liikuntainterventio oli 12 kuukautta, peräti pitkä liikuntainterventio. Kontrolliryhmäläiset sai jatkaa entisiä liikuntatottumuksia. Nämä oli keskimäärin 52-vuotiaita naisia, sytostaattihoidon sai peräti 92% ja hormonihoitoa 83%. Puolella oli muita sairauksia, niistä eniten verenpainetautia. Ja masennusta oli jo ennen syöpään sairastumista 8,9%. Tämä liikuntainterventio oli aika raskas sen takia, koska rintasyöpäpotilailla aromataasiesteet sekä ennenaikaiset vaihdevuodet altistaa osteoporoosille. Ja koska se osteoporoosi oli yksi meidän semmoinen endpointti, eli tarkasteltiin sitä, että miten se liikunta vaikuttaa, niin se oli tehty tarkoituksella kuormittavaksi. Kerran viikossa oli tämmöinen ohjattu kuntopiiriharjoittelu tai step aerobic, missä tuli vähän sellaista tärähdystä niin kuin luulle. Ja lisäksi kotiharjoitteluohjelma, se sisälsi myös kuntopiiriä ja kaikenlaista hyppelyä. Aika niin kuin intensiivinen. 3–4 kertaa viikossa oli tarkoitus treenata ja vuoden ajan peräti. Mittarit oli tuommoiset elämänlaatua, uupumusta, masennusta, vaihdevuosia mitattiin. Sitten kaikille tehtiin 2 kilometrin kävelytesti, UKK:n kävelytesti heti siinä lähtövaiheessa, kun tutkimus alkoi. Ja sitten kun se interventio päättyi, eli vuoden kohdalla. Sitten se vielä toistettiin 3 vuoden, 5 vuoden ja 10 vuoden kohdalla. Sitten tämmöinen 8 juoksutesti, missä oli sellaiset tolpat laitettu ja piti juosta 8, niin se tuommoista ketteryyttä niin kuin mittaa. Ja sitten potilaat piti tuollaista fyysisen aktiivisuuden päiväkirjaa. Mutta tämä, mikä oli meille yllätys, niin tähän kuitenkin otettiin sellaisia ihmisiä, joilla periaatteessa piti olla ihan hyvä toimintakyky, ei vaikeita sydänsairauksia eikä mitään vaikeita nivelkulumia. Niin 20% oli sytostaattihoidon jälkeen voimakkaasti uupuneita, 26% masentuneita ja 82% kärsi aika huomattavista vaihdevuosioireista. Elämänlaatu oli selvästi huonompi kuin muulla väestöllä. Ja peräti 62% kävelytestituloksista oli huonompia kuin oma-ikäisellä väestöllä keskimäärin. Eli mä jotenkin ajattelin itse, että tämä on suhteellisen reipasta tämmöistä 52-vuotista suomalaista porukkaa, niin se kävelytestitulos yllätti, miten huono se oli niiden raskaiden sytostaattihoitojen jälkeen. Mutta kummassakin näissä ryhmässä se kävelytestitulos parani vuoden kohdalla ihan yhtä paljon. Eli niillä, jotka teki sitä step aerobikkiä ja niillä, ketkä oli kontrolliryhmässä ja kävi kävelylenkeillä ja hoiti puutarhaa ja teki mitä teki, niin yhtä paljon parani se kävelytestitulos. Luun tiheyteen saatiin hyötyä niillä
kenellä oli niin kuin kuukautiskierto käynnissä vielä, ja tosiaan sit niillä, jotka osallistuivat siihen step aerobikkiin, heillä vähän niin kuin luuntiheys parani, mutta ne, ketkä oli jo postmenopausaalisia, niin heillä ei saatu tätä interventiovaikutusta. Elämänlaatu ei ollut eroa tällä interventiolla, mutta siinä liikuntaryhmässä oli mukana myös sellaisia, jotka osallistuivat vain yhteen ainoaan jumppaan. Ja sitten siinä kontrolliryhmässä oli huomattava aktiivista porukkaa, että ne liikkui jopa osaa paljon enemmän kuin nämä liikuntaryhmäläiset, niin se oli niin kuin sekoittava tekijä. Me tarkasteltiin sitten vielä niitä potilaita, jotka oikeasti oli liikkunut enemmän riippumatta siitä ryhmästä, kummassa ne oli, verrattuna niihin, jotka ei liikkunut juuri lainkaan, niin se oli selvästi parempi elämänlaatu niillä, jotka ylipäätään jotain liikuntaa harrasti, olipa se sitten siinä meidän ryhmäjumpassa tai omaa toimiston liikuntaa kontrolliryhmäläisellä. Elämänlaatu 5 vuoden kohdalla oli aika hyvä. Se korjaantui huomattavasti siinä eka vuoden aikana hoitojen jälkeen. Et jos joku siellä teistä rämpii tällä hetkellä sytostaattihoidoissa ja odotettavissa on, että hoidot päättyy, niin odotettavissa on myös huomattava voinnin korjaantuminen sitten niin kuin vuoden kuluessa. Vaihdevuosioireet väheni selvästi 10 vuoden aikana. Premenopausaalisilla ne jäi pikkusen verrattuna niin kuin muuhun väestöön vähän korkeammaksi. Sitä ei ole vielä julkaistu, mutta mä olen sen kirjoittanut kuitenkin. Mutta oli sitä meidän omasta tutkimuksesta, että tämä tosiaan kuvasi aika hyvin tämmöistä suomalaista keskivertorintasyöpäpotilasta. No tämä ei ole enää meidän omasta tutkimuksesta, tämä on ihan kansainvälisestä kirjallisuudesta, eli liikunnan vaikutus kuolleisuuteen. Sitähän ei pysty oikein tutkimaan. Se satunnaistettu tutkimusasetelma syöpätaudeissa on aina kaikista paras, että arvotaan tavallaan ihmiset, niin kuin tuossa meidänkin tutkimuksessa, puolet arvottiin liikuntaryhmää, puolet arvottiin kontrolliryhmää. Mutta sitten ei pysty näissä tutkimuksissa sanomaan kontrolliryhmäläisille, että et saa liikkua, se olisi niin kuin epäeettistä, niin siksi näitä on vaikea tämmöisissä satunnaisissa tutkimuksissa tutkia. Mutta niitä on tutkittu sellaisessa niin kuin tapausverrokkitutkimuksissa ja kohorttitutkimuksissa, eli kyselty ihmisiltä, että kuinka paljon liikut, ja sitten on verrattu niitä paljon liikkuvia niihin vähän liikkuviin tai ei ollenkaan liikkuviin. Niin selvästi hyötyä siitä liikunnasta on syöpään sairastumisen jälkeen, etenkin näissä 3 suuressa tautiryhmässä, rintasyöpä, eturauhas ja suolistosyövässä. Todennäköisesti on kaikissa muissakin syövissä, jonkun verran on tullut viitteitä, mutta niitä on vaikeampi tutkia, koska niissä on pienemmät niin kuin määrät, ketä sairastuu siihen. Mutta kokonaiskuolleisuus, tuo on ehkä vaikea hahmottaa, että mitä tuo oikein tarkoittaa, mutta se tarkoittaa jossakin niin kuin ajanpisteessä, vaikka jos otetaan 10 vuoden kohdalla tai 20 vuoden kohdalla, niin verrataan sitä paljon liikkuvia, vähän liikkuvia, niin tuo liikunta pienentää kokonaiskuolleisuutta peräti 42% rintasyöpäpotilailla, 40% eturauhassyöpäpotilailla ja 37% suolistosyöpäpotilailla, eli huomattavan hyviä prosentteja. Ja syöpäkuolleisuutta, ne ei ole ihan noin isoja prosentteja. Tuossa on sen takia niin kuin isommat prosentit tuossa kokonaiskuolleisuudessa. Tietenkin syöpään sairastuneet kuolee muihinkin juttuihin kuin siihen syöpään. Ja syövän hoito pikkusen altistaa niin kuin muihinkin sairauksiin. Käydään kohta vähän läpi, että mihin muihin. Niin syöpäkuolleisuutta kuitenkin pienentää huomattavasti noissa rintasyöpä, suolistosyöpä, eturauhassyövässä. Eli jos on semmoinen tauti, missä on ihan kohtuullisen hyvä ennuste ja sitten saa pikkusen vielä lisähyötyä hoidoilla tai jonkin verran lisähyötyä, niin sitten vielä jos liikkuisi noiden suositusten mukaisesti, niin vielä pystyisi huomattavasti parantamaan ennustetta. Ja se on niin kuin mun tämän luennon message, että ne pelkät niin kuin onkologiset hoidot ei riitä, vaan että jos itse jaksaisi jotain tehdä, niin siitä olisi tosi paljon apua. No, potilaat aina kysyvät, että kuinka paljon pitää liikkua, niin siinä on selvä tämmöinen annosvastesuhde, eli mitä enemmän liikuntaa, niin sitä parempi on se hyöty. Niin se on tuommoiseen 10 mettuntiin saakka. 3 mettuntia vastaa semmoista tunnin reipasta kävelyä, eli 10 mettuntia on semmoinen reilu 3 tuntia reipasta kävelyä viikossa. Yhdessä tutkimuksessa oli silleen, että jopa 20 mettuntiin, eli 6 tuntiin kävelyä sai vielä niin kuin lisää hyötyä, mutta periaatteessa tuo 10 mettuntia riittää. Ja sitten jos siihen vielä yhdistää niin kuin muuta monipuolista liikuntaa. Ja tutkimusten mukaan pienikin määrä liikuntaa vähentää kuolemanriskiä verrattuna siihen, että ei liiku ollenkaan.
Ja jos käy niin, no siitäkin on hyötyä, että jos on harrastanut liikuntaa ennen kuin sairastuu syöpään, niin heillä on parempi tilanne kuin että jos ei olisi koskaan harrastanut. Mutta se on niin tärkeämpi se syöpädiagnoosin jälkeinen liikunta. Ja varsinkin jos käy niin, että se vähenee dramaattisesti. Aika monesti se vähenee akuutisti, koska ne hoidot on niin raskaita ja ei välttämättä jaksa sit liikkua niin paljon. Niin silloin tilanne on huonompi. Eli jos yhtään saisi pidettyä sitä entistä aktiivisuustasoa tai edes osittain siitä ja tavoitella sitä entistä aktiivisuustasoa, niin se olisi hyvästä. No, mihin se liikunnan vaikutus perustuu? Nämä on enemmän niin kuin eläinkokeista. Ihmisillä ei ole kauhean hyvää näyttöä vielä, että minkä takia se liikunta parantaa ennustetta. On esitetty tämmöisiä teorioita, että mahdollisesti se verenkierto tehostuu ja sitten lääkeaineet liikkuu siellä paremmin ja kulkeutuu sinne syöpäkudokseen paremmin. Tai sitten semmoinen krooninen tulehdustila, mistä ehkä tiedätte, että mikä altistaa vaikka diabetekselle, niin semmoinen krooninen tulehdustila on syövälle semmoinen otollinen kasvuympäristö, niin liikunta vähentää sellaista tilaa. Ja liikunta myöskin pistää ne elimistön omat puolustussolut liikkeelle ja ne tunnistaa helpommin syöpäsoluja ja tuhoaa niitä. Ja samoin tuommoisen insuliinitason kautta voi vaikuttaa myöskin. Mutta tosiaan ihmiskokeilla näitä ei ole vielä kauhean hyvin todistettu, mutta tutkimuksia on menossa. No näistä on tosi paljon näyttöä. Tuo kuolemariskin pienentyminen perustui niihin tapausverrokkitutkimuksiin ja niihin niin kohorttitutkimuksiin, mutta näistä on tehty ihan huomattava määrä satunnaistettuja tutkimuksia, eli se tarkoitti just sitä, että osa ihmisistä arvotaan liikuntaryhmään ja osa arvotaan johonkin toiseen ryhmään. Ja on todettu, että liikunta huomattavasti vähentää syöpähoitojen aiheuttamia haittoja ja parantaa toimintakykyä. Ja psyykkistä terveyttä, tuo on vähän tämmöinen hassu ilmaus, tuo psyykkinen terveys, mutta se tarkoittaa ylipäätään ahdistusta, masennusta, ehkä unettomuuttakin. Elämänlaatu paranee liikuntaa harrastamalla ja kehon koostumus tietenkin lihasmassa kasvaa, rasvamassa vähenee. Syöpähoidot on siitä inhottavia, että ne yrittää viedä ihmiseltä lihaksia ja varsinkin jos on tämmöisiä hormoniperäisiä syöpiä, niin kuin rintasyöpä tai eturauhassyöpä, niin yleensä sitten tulee rasvamassaa siihen tilalle. Niin sitä vastaan joutuu kamppailemaan aika paljon, että säilyttäisi ne lihakset ja että se rasvamassa pysyisi maltillisena. Liikunta parantaa tietenkin kuntoa ja hapeuttokykyä, se on ihan selvää, mutta syöpäpotilailla on myös ihan sama tilanne kuin terveillä ihmisillä ja sitten vähentää uupumusta. Tuo uupumus eli fatigue, olette ehkä kokenut sen tai teidän läheinen on kokenut sen. Se on semmoinen intensiivinen väsymys. Usein liittyy varsinkin niin kuin sytostaattihoitoihin. Et monesti se on niin kuin ekat 3-5 päivää sytostaattihoidon jälkeen potilas on kanttuvei. Että ei niin kuin, se voimakas on semmoinen väsymys, että se ei mene niin kuin, tai väsymys on voimakas, se ei mene niin kuin lepäämällä ohi, että se ei ole semmoinen unenpuuteväsymys, vaan semmoinen niin kuin totaalinen, että ei meinaa jaksaa nousta sängystä. Mutta liikunta auttaa siihen aika hyvin, että sit jos se on hirveän voimakasta, niin sitten ehkä voisi aloittaa tuommoisesta joogasta tai tai chi. Tai chi on semmoista niin kuin kiinalaista aamuvoimistelua, mä en oikein itse osaa sitä, mutta siitä on yllättävä hyöty ollut näiden tutkimusten mukaan, tai ihan kevyt kävely. Mutta tuohon uupumukseen auttaa myös niinku raskaampi liikunta, aerobinen tai voimaharjoittelu tai niiden yhdistelmä, mikä vaan. Mutta sitten jos on ihan valtavan uupunut, niin todennäköisesti on helpompi joogata tai käydä kevyellä kävelylenkillä, kuin mennä raskasta rautaa nostamaan. Ja tässä uupumuksessa on hyötyä sekä ohjatulla että omatoimisella liikuntaharjoittelulla. Sitten masennus ja ahdistus, eli syöpäpotilailla on verrokkiväestöön verrattuna enemmän masennusta ja ahdistusta. Niin kuin tuossa Brex-tutkimuksessa, niin 26% täytti ihan masennuksen kriteerit ja 20% uupuneita, mutta kuitenkin että se masennus oli aika korkea musta. Että jos ajateltiin, että 9% oli ollut ennen syöpään sairastumista masennusta, niin 4% oli sit hoitojen jälkeen. Se oli iso. Ja masennuksen suhteen liikunnasta on hyötyä, mutta ohjattu liikunta, semmoinen, missä on ehkä semmoinen ryhmän tuki ja tämmöinen sosiaalinen aspekti tai vertaistuki, niin on todettu olevan tehokkaampaa kuin yksin liikkuminen. Mutta sitten äsken oli BMJ:ssä hyvässä
lääketieteellisessä lehdessä katsaus, että muilla kuin syöpäpotilailla liikunnasta on hyötyä masennuksen hoidossa selvästi ja tehokkaita lajeja, etenkin kävely, hölkkä, siis helpot lajit, jooga ja voimaharjoittelu. Tosi usein tulee esille tämä jooga, mä nykyään itse harrastan kerran viikossa joogaa tämmöiselle entiselle salibändi-ihmiselle, voimailijalle se jooga tuntuu vähän semmoiselta pilipalijutulta, mutta jos ei niin kuin pysty tekemään raskaampia, niin se on erittäin hyvä ja se on myös erittäin hyvä selkävaivasille ja myöskin niin kuin ehkä vastaa vähän semmoista mindfulness-harjoitusta, semmoista tietoisen läsnäolon harjoitusta, josta on myös hyötyä masennukseen ja ahdistukseen. Ja siinä tulee samalla se liikunnan hyöty. Mäpäs vilkaisen kelloa, kun mulla tuossa, no niin, ei koneella näy. Eli muita hyötyjä liikunnasta on, kun syöpään sairastuneilla on selvästi suurentunut sydän- ja verisuonitautien riski. Sitä ei ehkä tule aina syöpätautien vastaanotolla puheeksi, mutta esimerkiksi jos vaikka, no rintasyöpä on hyvä esimerkki, että jos saa semmoisia antiHER-vasta-aineita pitkään, ne on vähän sydänepäystävällisiä, siinä 6 kuukauden välein katsotaan sydämen ultraääntä sen takia, että pumppuvoima säilyy. Sitten jos saa sellaista punaista antrasykliinihoitoa, sekin lisää sydäntautiriskiä, ennenaikaiset vaihdevuodet lisää sydäntautiriskiä. Sitten vielä aromataasiestejät, eli tablettilääkkeet, ne nostaa selvästi kolesteroliarvoja, jolloin taas sydäntautiriski lisääntyy. Vielä jos saa vasemmalle puolelle sädehoidon, niin siinä on sydän vähän tulilinjalla. Eli siinä ropisee niitä riskipisteitä. Ja jos nämä riskipisteet ylittää tietyn tason, niin silloin olisi erityisen tärkeää huolehtia sitä sydänterveydestä. Ja liikunta auttaa siinä huomattavasti. Lisäksi pitäisi hoitaa kolesterolit ja verensokerit ja verenpaineet ja lopettaa tupakointi ehdottomasti. Sitten tuossa olikin jo puhetta tämän BREX-tutkimuksen yhteydessä, eli syövänhoito lisää riskiä sairastua myös osteoporoosiin ja diabetekseen, ja liikunta auttaa niissä. Lisäksi tietysti kalkki D-vitamiinin syöminen on osteoporoosin välttelyn kannalta niin kuin hyvin tärkeä. No sitten jos on etäpesäkkeinen syöpä, se on nykyään aika monessa taudissa sillä, että se pysyy hyvin lääkkeellä kurissa, kenties vuosikausia. Ja ei voi ihan jäädä sinne sohvalle makailemaan, vaan niin kuin jos eliaikaa vaikka 10 vuotta tai 15 vuotta, vaan pitäisi niin kuin pysyä toimintakykyisenä. Ja niin kuin äsken sanoin, niin syövähoidot vie vähän lihaksia, sekä sytostaattihoito vie, että nykyään aika paljon tämmöisiä täsmälääkkeitä, kaikenlaisia niin kuin tablettimuotoisia syöpälääkkeitä, ne aiheuttaa paljon sarkopeniaa eli lihaskatoa. Ja jos on etäpesäkkeinen syöpä, ne hoidot on tavallaan jatkuvia tai välillä voi pitää taukoa, mutta yleensä sitten joutuu taas palaamaan niihin. Se lihasmassa olisi äärimmäisen tärkeä. Silloin pystyy sen hoidon intensiteetin säilyttämään, eli hoitoja annoksia ei tarvitse pienentää eikä niitä tarvitse jättää välistä. Ja sitten jos se suorituskyky menee heikoksi ja fyysinen kunto heikoksi ja lihasvoimat katoaa, niin sitten se kotona selviytyminen on paljon vaikeampaa, että tarvitsee sitten ulkopuolisia apuja helpommin. Monet ehkä pelkää vähän, että jos on etäpesäkkeinen syöpä, että uskaltaako harrastaa liikuntaa vai ei, niin ihan hyvin uskaltaa. Me tehtiin HUSissa tutkimus, se oli 50 etäpesäkkeistä rintasyöpää sairastavalla naisella, ja ne liikkui todella kovaa ja ei tullut kellekään oikeastaan mitään haittavaikutuksia. Ei ole sitä saatu julkaistua vielä, mutta se niin kuin oli toteutettavissa, se sujui siis hyvin. Ja tuossa vähän jo sanoinkin aiemmin, että se parantaa fyysistä toimintakykyä, lihasvoimaa ja mahdollisesti vähentää myös uupumusta ja parantaa elämänlaatua. Eli silloinkin kannattaa harrastaa liikuntaa, vaikka olisi tämmöinen etäpesäkkeinen syöpä. No joskus potilaat kysyvät minulta sairaalassa, että voiko siitä olla haittaa siitä liikunnasta, jos on syöpäsairaus. Niin jos on hankala hengenahdistus, niin ehkä silloin sitä kannattaa selvittää, että mistä se hengenahdistus johtuu, eikä sitä liikunnalla lähteä pahentamaan. Syöpähoidot altistaa aika paljon keuhkoveritulpalle, varsinkin joku haimasyöpäpotilasta 30% saa veritulpan. Et jos hengenahdistuksen taustalla on vaikka tämmöinen, niin se pitää hoitaa sitten verenohennuspistoslääkkeellä. Joskus syöpähoidot saattaa tehdä sydämen vajaatoimintaa, sellaisia lääkkeitä voi olla esimerkiksi gemsitabiini tai sitten ne antiHER-vasta-aineet.
Ja jos niin kuin hirveästi kertyy turvotusta ja hengenahdistus pahenee, niin voi olla sydämen vajaatoiminta ja silloin ehkä se liikunta ei ole järkevää, vaan ensin pitää selvittää tilannetta. Sitten harvoin saattaa tulla sellainen koronarispasmi, joka on sellainen, että sydänverisuonet menee vähän niin kuin suppuun. Se on sellainen kapesitapiini tai joskus harvemmin suoraan suoneen annettava fluorourasili voi aiheuttaa sellaisen, että jos tulee puristava rintakipu syöpälääkkeen aikana, niin sitten ei pidä liikkua, vaan pitää lopettaa se lääke ja hakeutua päivystykseen. Ehkä entisaikaa oli enemmän näitä murtumavaarallisia pesäkkeitä luissa, mutta nykyään syöpäpotilaat saa tosi tehokkaita hoitoja ja monille annetaan sitten semmoinen sädehoito niihin murtumavaarallisiin pesäkkeisiin, millä se luu vahvistuu. Ja osalla on käytössä sitten, jos on luustoon metastasoinut syöpä, niin semmoinen denosumab-pistoslääke esimerkiksi kerran kuussa, tai sitä on saatettu sitten harventaa myöhemmin niin kuin 3 kuukauden välein annettavaksi, että ei tulisi osteonekroosia. Niin se luu ei välttämättä ole mitenkään murtumavaarallinen, vaikka siellä olisi etäpesäkkeitä. Yleensä ei ole. Tämä on termistöä, mutta semmoinen lyyttinen tarkoittaa sitä, että se on vähän niin kuin semmoinen reikäisempi, hauraampi. Jos on skleroottinen, niin kuin silloin kun esimerkiksi rintasyövä etäpesäke on hyvässä hoitovasteessa tai eturauhassyövässä, usein ne on skleroottisia, eli semmoisia kalkkisia etäpesäkkeitä, niin ne äärimmäisen harvoin murtumavaarallisia ei oikeastaan ollenkaan. No sitten infektioriski mietityttää, että jos harrastaa jotain ryhmäliikuntaa ja flunssakaudella, ehkä raskaiden sytostaattihoitojen aikana ei sitten niihin ryhmäliikuntoihin. Nykyään monet sytostaatit annetaan valkosolukasvutekijän tuella, eli vaikka jos tulee 3 viikon välein sytostaatti, niin pistetään 24 tunnin kuluttua sellainen valkosolukasvutekijä, mikä pitää valkosolut korkealla, eikä tavallaan ole sit niin suuri infektioriski. Mutta sitten vaikka joku lymfoomahoito ABVD tulee 2 viikon välein tiki riippumatta valkosoluista, ja ne on aika matalalla siellä 10-14 päivän kohdalla. Et sen oma lääkäri osaa kertoa kyllä, mikä se, jos teillä on menossa joku syöpähoito, että mikä se infektioriski on. Mutta mä ajattelisin, että jos ei ole tiedossa, että tulee erityisen matalat valkosolut, niin voi osallistua myös ryhmäliikuntoihin ihan hyvin. Jos liikunnalla huomaat, että sun syövän oireet pahenee, niin sitten kannattaa ehkä aloittaa vähän varovaisemmin. Ehkä akuutisti niin kuin levätä ja kokeilla vähän pienempää määrää. No millaista liikuntaa voi harrastaa? Eli kaikki lajit on ok ja voinnin sallimista rajoissa tarkoittaa, että mites mä sanoisin, että jos sulla ei ole vaikeaa hengenahdistusta tai puristavaa rintakipua tai sitä et ole aivan niin kuin sytostaatista ihan uuvahtanut, niin melkein mieluummin liikuntaa kuin lepoa. Sitten jos sitä sytostaattihoidosta on kulunut enemmän aikaa, niin sit varsinkin niin kuin ehdottomasti mieluummin liikuntaa. Mä ajattelisin, että sitä vointia ei ehkä kannata ihan hirveästi kuulostella koko ajan, koska helposti se kuulostelu johtaa siihen, että lepää sohvalla, mutta monesti sitten, jos saa itsensä sitä ylös ja käy siellä kävelyllä, niin se kyllä parantaa oloa eikä huononna. Ja mikä tahansa liikunta on hyvä, niin kuin tuossa meidän Brex-tutkimuksessakin, että se kontrolliryhmä, joka käveli, sauvakäveli, hoiti puutarhaa, teki kaikkia omia juttuja, niin heillä meni ihan yhtä hyvin kuin niillä raskasta step aerobikkia harrastaneilla liikuntaryhmäläisillä. Ja semmoinen hyötyliikunta on tosi helppo, ja että siitä tulisi niin kuin tapa jättää auton kotiin ja liikkuu kävellen tai pyörällä. Ja tutkimusten mukaan liikunta ei pahenna rintasyöpäpotilaiden lymfaturvotusta. Sitä on tehty tutkimuksia ihan niin kuin raskasta kuntosaliharjoittelua, melontaa, mitä tahansa. Et jos se nyt akuutisti pahentaa, niin sit kannattaa keventää tai sit pistää tukihihaa tai kokeilla jotain muuta lajia. Vesiliikunta on aika hyvä, kun se pumppaa niitä lymfateita. Ja ehkä kannattaa harrastaa niitä lajeja, mistä tykkää ja mistä tulee hyvää olo ja mitä on helppo jatkaa. Tuossa meidän omassa tutkimuksessa kävi silleen, että ne, ketkä vähän niin kuin joutui siihen step aerobikkiin, niin heille tuli vähän sen vuoden jälkeen semmoinen notkahdus, kun taas ne kontrolliryhmäläiset jatkoi vähän enemmän sitä liikuntaa. Kontrolliryhmäläisillä oli vähän parempi aktiviteetti sen vuoden jälkeen sitten kuin näillä liikuntaryhmäläisillä. Ja ei ole tarkoitus mitään tämmöisiä kuureja, elämäntapakuureja tai kuntokuureja, vaan se on semmoinen niin kuin normaali liikunnallinen elämäntapa. Niitä joutuu vähän opettelemaan uusia rutiineja, jos ei ole aiemmin liikkunut.
Ehkä kannattaa sitten miettiä sitä, että mitä pystyy tekemään, eikä sitä, mitä ei pysty. Että ehkä ei kannata verrata siihen, mitä oli ennen syöpään sairastumista tai mitä oli nuorena urheilullisena ihmisenä, vaan miettiä, että okei, mä pystyn kävelemään, lähden kävelylle, tai pystyn harrastamaan vesijuoksua, menen vesijuoksuun. Ja monipuolisuus on hyvästä, eli niin kuin monenlaista mahdollista liikuntaa, se pyramidi oli just semmoinen. Ja tosiaan pehmeät lajit tarkoittaa mun mielestä vähän niitä, tai mun aiemman minän mielestä niitä nössölajeja ja kaikki jooga ja pilates ja taitsi, mutta nykyään harrastan niitä ja ihan olen oppinut tykkäämään niistäkin. No missä vaiheessa voi liikkua, eli missä tahansa sitten kun leikkaushaava on kiinni. Kirurgit yleensä sanoo, että 4 viikkoa, 6 viikkoa, riippuu mitä on leikattu, niin voi liikkua sytostaattihoidon aikanakin vaikka heti hoidon jälkeisenä päivänä, jos jaksaa. Jos annetaan hoidot 3 viikon välein, niin kyllä siinä on 3 eka päivää on kyllä todella väsynyt olo, riippuen tietenkin hoidosta. Mutta se eka viikko voisi olla ehkä tämmöisiä jooga, taitsi, rentoutusharjoitukset, lepposa kävely, toka viikolla enemmän lenkkeilyä, kevyttä voimaharjoittelua, 3. viikolla saisi sitten pistää pökköä pesää, että jaksaa taas sitten seuraavan hoidon. Ja kovakin liikunta on tervesydämiselle sallittua myös sytostaattihoidon aikana. Ja vielä joogaa mainostan tuossa. Mä käyn lyhyesti läpi vielä pari isoa liikuntatutkimusta, mitä on Suomessa menossa tällä hetkellä, että jos saataisiin lisää potilaita niihin. Käännän vähän katseen, kun tässä on paljon tekstiä näin isommalta ruudulta. Eli täällä Tampereella on professori Teemu Murtolan iso MOVES-liikuntatutkimus menossa parhaillaan. Ja kunnianhimoinen tavoite on parantaa syöpäpotilaan ennustetta liikuntaa lisäämällä. Ja siinä on aerobista liikuntaa sekä voimaharjoittelua ja tämmöinen ohjattu ryhmäliikunta. Osa potilaista saa atorvastatin ja kolesterolia lisäksi. Teemu on aiemmin todennut, että tuosta kolesterolilääkkeestä voi olla hyötyä syövän ennusteen kannalta. Tähän etsitään munuaissyöpäpotilaita, munasarjasyöpäpotilaita, eturauhassyöpäpotilaita ja rintasyöpäpotilaita. Ja mielellään, no ei mielellään, vaan täytyy olla aika kovat hoidot menossa. Että jos on vaikka rintasyöpään pelkkä hormonihoito, niin ei kelpaa tähän, vaan kaivataan semmoista sytostaattihoidettua potilasta siihen. Että jos Tampereen alueen potilaita olette, niin ilmoittautukaa. Pitää olla äskettäin todettu etäpesäkkeinen syöpä, että jos on todettu 5 vuotta sitten, niin ei enää kelpaa mukaan. Ja tosiaan sitten tehdään vielä haastatteluja. Mä olen itsekin siis mukana tuossa tutkimuksessa ja Pirkanmaan syöpäyhdistys sitä myös tukee. Ja myöhemmin tehdään haastatteluja, että vaikuttaako liikunta syöpäpotilaiden elämänlaatuun, depressioon, eli masennukseen, parisuhteeseen sekä liikunnalliseen aktiivisuuteen. Tavoitteena on peräti 240 syöpäpotilasta saada sinne, eli 60 per syöpätyyppi. Ja Teemu sanoi, että rintasyöpäpotilaista on pulaa ja Taussin lääkäreitä on vähän ahdistellut, että minkä takia niistä on pulaa, kun rintasyöpäpotilaita pitäisi olla hyvin paljon. Niin ehkä sitten he on unohtanut, mutta menen sinne 2 viikon päästä muistuttamaan asiasta. Sitten HUSissa on menossa, tämä on ruotsalaisten kanssa yhdessä tehtävä tutkimus. Professori Peter Karihtala on vastuuhenkilö HUSissa. Ja siellä tutkitaan neoadjuvanttihoidossa olevien rintasyöpäpotilaiden liikuntaa. Eli neoadjuvanttihoito tarkoittaa sitä, että ensin annetaan sytostaattia ja mahdollisesti näitä HER2-vasta-aineita ja sitten vasta leikataan. Ja siinä on tämmöinen appi, eli tämmöinen puhelimeen ladattava valmentaja plus sitten HUSin fysioterapeutit niin kuin valmentajana. Ja aika kovaa tämmöistä HEAT-tyyppistä, eli semmoista tosi high intensity, eli kovaa treeniä. Ja esimerkiksi juoksua, portaita, vastustreeniä kehonpainolla. Ja siinä on tämmöinen kunnianhimoinen tavoite katsoa, että niillä, ketkä liikkuu kovaa tai on tuossa liikuntaryhmässä, niin pieneneekö heidän rintatuumori enemmän kuin niillä, jotka ei liiku. Ja tosiaan 790 potilasta on tarkoitus rekrytoida. Tämmöisellä Fitbit-aktiivisuusmittarilla seurataan sit niitä aktiivisuustasoja. Mä kysyin Peteriltä syksyllä, että no, miten niillä menee, kun nuo rintasyövän neoadjuvanttihoidot, ne on erittäin raskaita. Että siinä täräytetään semmoinen Docetaxel-niminen sytostaatti, tähdätään 100 mg per neliömetri, eli se on kovempi kuin leikkauksen jälkeen annettava 80 mg per neliömetri. Että siinä niin kuin harvat varmaan 3-4 ekapäivän aikana jaksaa liikkua. Peter sanoi, että just ne ekapäivät on niin kuin haastavia saada liikkeelle, mutta sen jälkeen vähän paremmin.
Mutta jos olette HUS-alueella ja alkamassa neoadjuvanttihoidot, niin tuohon ihmeessä mukaan tuohon tutkimukseen. No, mä puhuin aika nopeasti ja tämä alkaa olla lopussa, mutta Hesarissa oli just juttua näistä ulkokuntosaleista. Tuo on tänä aamuna otettu Helsingistä Laakson sairaalan vierestä, eli kuntosaleja on ripoteltu sinne sun tänne, ainakin Helsingissä, missä asun, ja niitä kannattaa käyttää, ei maksa mitään, ne laitteet on yllättävän hyviä. Tuossa joku lähti ilmeisesti suksilla vielä töihin tuosta hiihtämällä reppuselässä, niin arvostan. Ja sitten varmaankin oli kysymyksille kohta aikaa. Mä puhuin ehkä nopeasti, mutta ei mulla enempää asiaa. Kiitos. Kiitos Heidi. Kysymyksiä ollaankin tänne saatu. Yksi kysymys meille tuli jo etukäteen ennakkoon, niin aloitetaan vaikka siitä. Vähän tuolla sun luennon aikana vilahtikin jo luun tiheysasiat, mutta osteoporoosin riskiä lisäävien lääkkeiden käytöstä ja liikunnasta meillä tuli etukäteiskysymys. Niin mitä sanoisit Heidi tähän, että minkälaista liikuntaa voi suositella, jos on käytössä sellaiset lääkkeet, mitkä osteoporoosiriskiä lisää? Joo, eli osteoporoosiriskiä lisää se, jos tulee ennenaikaiset vaihdevuodet rintasyöpähoidolla, niin silloin noin 7% vuodessa huononee luuntiheys. Ja sitten jos on vielä käytössä aromataasiestäjälääkkeet, niin se vielä niin kuin lisää entisestään sitä riskiä. Ja eturauhassyöpäpotilailla myöskin luuntiheys heikkenee, kun testosteronitaso romahtaa, niin heikkenee. Se ei ole ihan niin paljon kuin rintasyöpäpotilaan, olisiko se 5-6% vuodessa. Niin se kalkki D-vitamiini lisää aina käyttöön, jos on se osteoporosriski. Ja mikä tahansa liikunta on hyvää, mutta tosiaan sen takia tuossa Brex-tutkimuksessa oli sitä niin kuin hyppyä, pomppimista, step aerobikkiä, että se luuntiheys paranisi. Mutta tosiaan siinä tutkimuksessa me saatiin paranemaan sitä vaan niillä premenopausaalisilla, eli noin alle 50-sillä rintasyöpäpotilailla, jotka osallistuivat siihen niin kuin liikuntaryhmään. Sitten sitä vanhemmilla sitä ei ollut hyötyä, että periaatteessa sit ihan sama mitä liikuntaa harrastaa. Ja sitä osteoporoosiahan sitä luuntiheyttä mitataan sitten kuitenkin, että jos se on sitten alentunut, niin sitten siihen alkaa se denosummabi, sama lääke, mikä etäpesäkkeisessä syövässä menee kuukauden välein, niin osteoporoosihoidossa se menee sitten niin kuin puolen vuoden välein. Aika helppo lääke ja erityiskorvattava syöpäpotilaille. Okei, kiitos. Sitten täällä tuli kysymystä iästä ja liikuntasuosituksista, että miten ikä huomioidaan liikuntasuosituksissa, että onko sillä merkitystä, onko 40-vuotias vai yli 60-vuotias? Ja niin kuin siinä yhdessä diassa oli se liikuntapyramidi, se UKK-suositus, että sit jos on enemmän ikää, niin niitä tasapainoharjoitteluja enemmän, että se ehkäisisi niin kuin kaatumisia ja sitä kautta ehkäisisi murtumisia, niin se on semmoinen, mitä iäkkäämmät tarvitsee enemmän. Että yleensä nuorilla on aika hyvä tasapaino jo muutenkin, mutta tosiaan niin kuin sanoin, syöpähoidot saattaa sitä tasapainoa huonontaa ja sitä niin kuin ääreishermon toimintaa. Mutta tosiaan se on iäkkäillä aika lailla samat ne suositukset, että ei siinäkään valitettavasti pääse siitä 150 minuutin viikkotavoitteesta. Että sama suositus. Sama suositus, joo. No sitten kysytään vähän tämmöistä täsmäkysymystä, että millä tasolla sitten niiden valkosolujen ja neutrofiilien pitäisi olla, että liikuntaa voi suositella. Onko tähän jotakin raja-arvoja olemassa vai mitä tähän siis vaikka valkosolut olisi kuin matalat, niin voi liikkua ihan niin paljon kuin sielu sietää, mutta tosiaan se on se infektioriski siinä. Ja yleensä se on se ongelmana se bakteeriinfektiot eikä välttämättä ne nuhat. Et jos vaikka on neutrofiilit alle 1, niin silloin se infektioriski on vähän lisääntynyt. Mutta siis liikkua saa, mutta että ehkä silloin kannattaisi vältellä niitä huomattavan ahtaita niin kuin ryhmäliikuntasessioita tai täyteen buukattuja kuntosaleja, niin kuin Helsingissä ainakin tammikuussa ei meinaa salli ovesta mahtua sisälle, niin silloin olisi ne ulkokuntosalit. Että vaikka valkosolut olisi kuin matalat, niin kyllä sä saat liikuntaa harrastaa, että ei sille ole estettä.
Hyvä, selvä juttu. No entäs sitten, kun moniin hoitoihin liittyy kortisonisuoja ja se aiheuttaa monelle tämmöisen vähän virkistymispiikin, niin kannattaako se hyödyntää ja lähteä silloin reippaasti liikkumaan vai Joo, miten? tosi hyvä kysymys. Yleensä suurimmassa osassa hoidossahan se kortisoni on vain kerta-annoksena. Eli sä otat ensin ne 8 milligrammaa deksametason ja sitten saat hoidot suoraan suoneen. Niin se aktiivisuus kestää siinä vaan se hoitopäivä. Monesti ehkä hoidon jälkeen on vähän semmoinen, saattaa vähän huimata ja verenpaineet olla matalat, että se on vain niin kuin yhden päivän se kortisonivaikutus, ei sen pidempi. Ehkä se ei, jos se sytostaatti menee 3 viikon välein, niin siinä on 21 muutakin päivää sit aikaa treenata. En laskisi ton kortisonipiirteiden varaan. Selvä juttu. Sitten täällä on vähän rullataanpas kysymyksiä. Onko olemassa RS-potilaille kuntosaliohjelmaa? RS, Rintasyöpäpotilaissa. tarkoittaako RS Onko rintasyöpää rintasyöpä vai? ehkä? Olettaisin näin. Ei ole mitään erillistä kuntosaliohjelmaa olemassa, mikä tahansa treeni niin kuin on sopiva. Ne ei ole kauhean kalliita, jos jonkun tämmöisen personal trainerin palkkaa ja ihan oman ohjelman. Ehkä jos rupeaa vasta aloittelijana treenaamaan, että joku näyttäisi ne suoritustekniikat, että ne olisi oikeita, että ei saa sitten mitään vammoja aikaiseksi. Mutta ei ole olemassa mitään spesifiä ohjelmaa eikä tietylle syöpätyypille. Hyvä. Sitten on vähän ehkä liikunnasta vähän jo sivuun, mutta kysytään hieronnasta. Onko jotakin hierontasuosituksia rintasyöpäpotilaille sädehoidon aikana? No sädehoitohan nykyään aika lyhyt, että sitä on lyhennetty, eli se on semmoinen hypofraktioitu nimeltään. Se tarkoittaa, että se annetaan niin kuin tiiviimpänä pakettina. Se on 3 viikkoa tai joskus iäkkäämmillä voi mennä jo viikossa nykyään. Sehän sädehoito tekee enemmän niin kuin paikallisoireita, että ehkä sitä ylärajan aluetta nyt ei kannata hieroa, mihin on sädehoito menossa. Tai ehkä kun kyse on vain 3 viikon sädehoidosta, niin voisi ehkä hierontaa mennä sen jälkeen, mutta jos sä haluat vaikka niskaa tai jalkoja hierotuttaa, niin miksi ei? Ylipäätään hieronnasta ei ole haittaa, että se on vähän semmoinen vanha-aikainen käsitys, että hieromalla syöpäsolut lähtisi liikkeelle tai voi tulla jotain murtumia tai jotain, niin se ei pidä paikkansa. Hieronnassa voi käydä milloin haluaa, mutta että sitä ärtynyttä sädehoidettua aluetta ei nyt ehkä sen aikana kannata hieroa. Sehän paranee nopeasti sit parissa viikossa sädehoidon jälkeen se iho. Joo, sitten täällä oli vielä sädehoidon aikaiseen liikkumiseen liittyvä kysymys. On kuulunut tämmöistä huhua, että sädehoidon aikana ei saisi harrastaa lihaskuntoa parantavaa liikuntaa. Onko tällä jotain todenperäisyyttä? No en ole ainakaan kuullut. Saa varmaan liikkua ihan normaalisti. En ole itse sädehoitolääkäri, mä pelaan noiden lääkkeiden sytostaattien ja tablettien kanssa, mutta en ole tuollaisen törmännyt. Mä oon näitä siis 15 vuotta lukenut kirjallisuutta ja muuta, niin en keksi, miksi sädehoito on vaan paikallishoitoa siihen rintaan, niin miksei voisi tehdä kovaa kyykkytreeniä jaloille sit samana päivänä. Ihan hyvin voi. Sitten vähän tuossa neuropatiasta jossain kohti luentoa puhuitkin, mutta täällä vielä kysytään, että millaista liikuntaa kannattaa harrastaa, jos neuropatia vaivaa? Tuo neuropatia on vähän ärsyttävää, että se on niin kuin esimerkiksi oksaliplatina, mikä on ruoansulatuskanavan syöpien tämmöinen tyypillinen sytostaattihoito, ja sitten gynekologisissa syövissä paklitaksel eli karboplatiinihoidot, ne tekee monesti hankalaa neuropatiaa, ja sitä on tutkittu paljon liikuntaa, niin ei ole mitään spesifiä liikuntaa, mistä olisi niin kuin hyötyä. Ehkä enemmän semmoinen kuin siinä jalkapohjan niin kuin tuntohäiriö vääristyy. Monet sanovat ihan kuin kävelisi soran päällä tai ilmatyynyjen päällä, että se vaikuttaa siihen tasapainoon, että se jalkapohjien tunto on niin vääristynyt, niin ehkä semmoista tasapainoliikuntaa. Yksi potilas mulle sanoi, että hänen oma fyssari oli semmoista tepsuttelua, semmoista pikkutepsuttelua tai jotain rivitanssityyppistä tai jotain, niin se oli hänellä auttanut siihen. Mutta tutkittua tietoa ei kauhean hyvin, että mikä nimenomaan auttaisi. Ehkä voitte sitten omalle lääkärille sanoa, että jos se neuropatia on niin kuin hankala, että keskeyttäisi ne lääkkeet, mitkä sitä neuropatiaa pahentaa. Että sitten jos se menee niin kuin motoriseksi kömpelyydeksi, niin sit sitä ei saa enää paranemaan millään. Hyvä. Tosi paljon tulee kysymyksiä, hieno juttu. Koitan täältä valita
vielä meidän ajan puitteissa muutaman. Minusta on ihan mahtava. Mä puhuin aika nopeasti ja tämä oli varmaan sekaavaa, mutta tämä on siis tärkeä asia ja on ylpeä teistä, että yritätte liikkua ja olette kiinnostuneita. Kyllä, todellakin. Tämäkin on vähän tämmöinen täsmäkysymys, mutta ehkä tästä osa saa, niin täällä kysytään, että jos on laajasti luustoon levinnyt rintasyöpä, niin miten esimerkiksi kuntosali, laskettelu, jumpat, vai onko parempi pysytellä niin sanotuissa turvallisissa aerobisissa lajeissa? Kuinka suuri murtumariski oikeasti on? Ei ole kovin suuri murtumariski. Rintasyövässähän, niin kuin sanoin jo aiemmin, on ihan älyttömän hyviä hoitoja. Se yleensä on suht laaja. Se metastasointi harvoin se menee mihinkään yhteen nikaamaan. Ne on semmoisia skleroottisia, että varsinkin jos se on niin kuin hyvässä hoitotasapainossa, eli niin sanotusti vasteessa, että syöpälääkäri toteaa, että sama hoito jatkuu, koska se on tehonnut hyvin, niin silloin ei ole mitään murtumavaaraa. Ja jos pystyy harrastamaan tämmöisiä kovia lajeja, niin ilman muuta kuulostaa ihanalta. Kuulostaa kivemmältä kuin se jooga. Joo, sitten täällä oli vielä uimisesta ja allasjumpista. Että uimahalliuinti ja allasjumppa taitavat olla hyviä liikuntamuotoja, iho vain pitää olla ehjä. Että näilläkö pärjää? Joo, pärjää. Eli silloin, jos sädehoidon jälkeen on se iho rikki, se saattaa mennä siinä sädehoidon niin kuin loppuvaiheessa, tulee semmoinen niin kuin, vähän kuin aurinko polttanut, niin silloin ei kannata mennä, ettei mikään bakteeripöpö pääse, eikä tietenkään se ole leikkaushaava auki. Mutta jos on iho ehjä, niin vesiliikunta on tosi hyvä. Et monet nämä syöpähoidot, sekä nämä täsmälääkkeet että sytostaatit tekee sellaista niveljäykkyyttä, nivelkipuja ja samoin aromataasiestäjät, niin se vesiliikunta ei kuormita niveliä niin paljon kuin maalla liikkuminen. Ja lisäksi mä sanoinkin aiemmin, että se vähän niitä lymfateita pumppaa, niin siis todella hyvä laji. Voi mennä, kun on iho ehjä, niin milloin vaan. Hyvä. No entäs kun syöpä on metastasoitunut eikä hoitovastetta, niin onko tietoa, että onko liikunnalla vaikutusta elinaikaan? No, olipas vaikea kysymys. Eli se tarkoittaa sitä, että jos ei ole hoitovastetta, niin silloinhan yleensä vaihdetaan hoitoa. Mutta jos ei ole enää tarjolla mitään tautia hidastavaa hoitoa, niin sitten se on niin kuin palliatiivinen eli oirehoito. Siitä mun mielestä ei ole tutkimuksia, että pystyisikö liikunnalla siinä vaiheessa enää hidastamaan tautia. Mutta ainakin sillä saa toimintakykyä pidettyä yllä. Että joskus niin kuin palliatiivinen hoito saattaa kestää pitkäänkin, vaikka niin kuin vuoden tai jotain, niin se liikunta auttaa siinä, että se lihasmassa säilyisi vähän paremmin, se toimintakyky ja tasapaino. Mutta sitä en tiedä, että saako sillä mitenkään hidastettua siinä vaiheessa enää sitä syöpää. Sitten täällä kysyttiin vielä Heidi sulta, että onko syövästä ja liikunnasta olemassa jotain suomenkielistä kirjallisuutta tai artikkeleita niin kuin potilaille suunnattuja. Onko jotain kirjallisuussuositusta? Apua. En kyllä suomenkielisestä tiedä. Meinasin omaa väitöskirjaa suositella, mutta sekin on englanniksi. Eikö tuossa syöpäsäätiön sivuilla ole aika hyvin liikunnasta, ja siinä oli ainakin tuo Peetterin haastattelu. Ja hei, nyt mä tiedän Duodecki, missä en tiedä onko jo ilmestynyt, mutta just on Teemu Murtola ja noitten kirjoittama, Peetterin kirjoittama artikkeli. Jos ei ole vielä ilmestynyt, niin sitten se ilmestyy ihan pian. Se on suomenkielinen erittäin hyvä, mutta siinäkään ei ole mitään sellaisia täsmäohjeita. Siinä on näitä aika samoja asioita, mitä mä kerroin. Mutta aika hyvä vinkki, jos tuollaista ei ole, niin pitäisikö semmoista tehdä? Kyllä, ja toinen Heidi linkkaskin tuonne tosiaan tuon Kaikki syövästä sivustoon, missä on aika paljon liikuntasisältöä myös. Hyvä, iso kiitos Heidi. Nyt kysymyksiä olisi vielä, mutta aikataulu on sellainen, että vielä yhden kommentin täältä luen. Joku täällä kirjoittaa, että minulle on sopineet myös etäliikunnat. Aina ei saa niin tehtyä, mutta jaksaminen ja motivaatio useimmiten ok. Syöpäjärjestön kevään etäliikunnat ovat todella mainioita ja monipuolisia. Keväällä esimerkiksi syke ja voima, faskia, metod, rentoutus, jooga, pilates. Ja kiitellään näistä etäliikuntamahdollisuuksista. Ja tämän
kommentin myötä siirrän puheenvuoron tuonne toiselle Heidille. Eli Heidi Löflund Kuusela Suomen syöpäyhdistyksestä. Oletpa hyvä. Hei vaan. Ja terve munkin puolesta. Mä tuun tosiaan täältä Helsingistä keskustoimistolta ja toimin täällä terveyden edistämisen päällikkönä. Ja ihana johdatus oli tähän loppuaiheeseen, eli mun oli tarkoitus tässä vielä esitellä tätä meidän tämän kevään etäliikuntatarjontaa teille. Ja vaihdetaan mun diat täältä esille. Ja toivottavasti osalle on vaikka tuttuakin jo, ja sitten jos ei ole, niin nyt kuulette. Mutta katsotaan nyt täällä jotenkin toisen nytten, tai ensimmäisen Heidin, jos mä olen nyt se toinen Heidi, niin hyppi toi ikoni, mutta nyt taisi tulla näkyviin, eikö vaan? Tuli näkyviin, joo. Hyvä homma. Mä yritän olla tiivis, vaikka mullakin on tässä monta diaa, mutta mennään suoraan asiaan. Eli me tarjoamme etäliikunta- ja rentoutustuokioita syöpään sairastuneille ja syöpään sairastuneiden läheisille. Voi osallistua yksin tai erikseen. Ja meidän kausi alkaa nyt 21. eli ensi viikolla ja jatkuu tuonne huhtikuun 10. päivä saakka. Ja nämä kaikki tunnit on maksuttomia, ne ei edellytä minkään syöpäyhdistyksen jäsenyyttä, että sinne osallistuisi. Toteutetaan etäyhteydellä eli Teamsillä tai Zoomilla vähän ohjaajasta riippuen. Ja tosiaan voi osallistua sitten mistä päin vain, että asuu sitten missä puolella Suomea tahansa. Ja tavoitteena on lisätä mahdollisuuksia teille liikkua ohjatusti arjessa myös silloin, kun ei ehdi tai pysty tai voi lähteä kotoa liikkumaan. Ja toisaalta ajattelen, että kun näette tuon tarjonnan, niin ehkä niille toiveille, että miten voisi liikkua vaikka lihaskuntoa, niin täältä voisi löytyä siihen sitten apuja. Ja mä ajattelin, että käydään ihan lyhyesti läpi, että mitä meillä keväällä on. Eli maanantaisin on tarjolla lymfajumppaa ja sitten syke- ja voimajumppa. Ja puolen tunnin tunnit ja näitä meillä ohjaa Lotta Tuppuri, joka on fysioterapeutti ja lymfaterapeutti ja valmistuu vielä pian terveystieteiden maisteriksi. Eli maanantaisin tarjolla lymfajumppa ja syke- ja voimatunti. Ja vielä tuosta syke- ja voimatunnista ja kaikista muistakin tämmöisistä lihaskuntotunneista, mitä täältä löytyy, niin tosiaan kaiken tasoiset ja kaiken ikäiset ovat tervetulleita, eli näillä pyritään löytämään, että siellä on erilaisia sitten vaihtoehtoja ja variaatioita liikkeille, että sopii kaikille. Tiistaisin tarjolla on sitten fasciatunti, tämä on 45 minuutin tunti ja tätä ohjaa Minna Karvinen, joka on myös fysioterapeutti, lymfaterapeutti ja vielä sitten osteopaatti. Ja tähän myös on kaiken kuntoisten liikkujien helppo osallistua tälle tunnille. Ja täällä on sitten tätä liikkuvuus, kehohallinta, tasapainoharjoittelupuolta, mistä sitten Heidi myös tuossa äsken puhui. Sitten keskiviikkoisin on 45 minuutin lihasvoimaharjoittelutunti ja monipuolisesti eri lihasryhmiä täällä käydään läpi ja on lämmittely- ja voimaharjoitteluosuus siellä ja sitten välineistäkään ei tarvitse olla huolissaan, eli ihan tämmöiset kotoa löytyvät tavarat riittää siihen, että toki sitten jos löytyy käsipainoa tai kahvakuulaa, niin niitä voi käyttää, mutta pärjää myös hyvin ilman. Ja tässä tämän suunnittelun on tehnyt tämmöinen syöpää sairastavien ohjaamisen perehtynyt fysioterapeutti Martti Rajala ja sitten tunnit ohjaa Hilla Lahdensuu, joka on fysioterapeutti-opiskelija. Ja keskiviikkoisen on sitten ehkä tätä pehmeämpää tarjolla, eli rentoutusta ja joogaa. Rentoutusta on joka toinen viikko tarjolla ja sitten joogaa joka viikko. Ja rentoutusta ohjaa sitten Mervi Kaartoaho, joka on ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti, kliininen hypnoterapeutti ja rentoutusvalmentaja. Ja sitten joogassa meillä on ohjaajana Sanna Kuhlberg ja on ohjannut joogaa yli 10 vuoden ajan. Ja sitten torstaisin vielä on tarjolla pilatestunti. Ja
sitten täällä on meillä Pilates-ohjaajana Ritva Kuha. Eli näette, että meillä on tosi monipuolinen tarjonta tänä keväänä olemassa, monenlaista tuntia, ja kaikkiin voi tulla kuka tahansa kokeilemaan ja sitten olla mukana. Tässä keskeinen sivu on toi linkki, mikä tuossa lukee. Mä en tiedä, pystyisikö Jenni sen vaikka sinne chattiinkin laittaa tuon suoran linkin, eli sieltä voitte lukea vielä tarkemmin, ja sieltä löytyy sitten tämä tunneille osallistumisen ilmoittautumislinkki. Eli jokaiselle näille tunneille ilmoittaudutaan erikseen, mutta voit ilmoittautua siis mukaan kaikkiin, mistä olet kiinnostunut, tai sitten voit ilmoittautua vain siihen, mihin haluat, ja kaikkia voi käydä rohkeasti kokeilemassa ja tehdä sitten sen verran niitä liikuntatunteja, kun itselle sopii ja mikä tuntuu mielekkäältä. Eli vaikka ilmoittaudut mukaan jonnekin, niin ei tarvitse sitoutua koko kevättä pystyä siellä sitten käymään. Mutta tämä ilmoittautuminen on meille tärkeää myös sen takia, että pystytään tiedottamaan, jos on jotain tiedotettavaa, kun tiedetään, ketkä on sinne tulossa. Ja sitten tuolta samalta sivulta nämä on siis ammattilaisten ohjaamia ja livenä ohjaamia tunteja, nämä mitä äsken esittelin, mutta sitten meillä on olemassa myös runsas määrä tämmöisiä tallenteita. Eli jos nuo ajankohdat ei sovi tai sieltä ei löydy just itselle kiinnostavaa tuntia, niin sitten kannattaa tutustua myös meidän tallenteisiin, että josko sieltä löytyisi niitä itselle sopivia. Ja tallenteissa vielä semmoinen huomio, että löytyy myös också på svenska, eli suomeksi ja ruotsiksi liikuntatallenteita. Että itse nuo tunnit on kaikki suomeksi. Ja vielä tässä pienenä kannustuksena sieltä tuli jo se paras kannustus tuohon ennen kuin edes aloitin, kun tuli osallistujalta kommentti, mutta tässä myös meiltä, mitä me ollaan saatu palautetta näistä etäliikunnoista aikaisemmin. Eli hyvin pidettyjä on saatu paljon hyvää palautetta itse tunneista ja ohjaajista, ja yli 90% palautteista antaneista niin haluaisi osallistua myös jatkossa. Eli ihmeessä, jos olet ennen ollut, niin tervetuloa mukaan, ja jos et ole vielä kokeillut, niin tule vaan kokeilemaan. Sitten mä muistuttaisin vielä, että näiden etäliikuntojen lisäksi niin eri syöpäyhdistykset ympäri Suomen tarjoaa myös erilaisia liikuntamahdollisuuksia, myös kasvotusten, ja tämä on sitten yhdistyksestä riippuen erilaista, eli voi olla ohjattua liikuntaa tai sitten kursseja, tai vaikka jollakin yhdistyksellä saattaa olla myös kuntosali, eli on erityyppistä tarjontaa, ja lisätietoa löytää sitten oman alueen syöpäyhdistyksen tai valtakunnallisen potilasyhdistyksen verkkosivuilta. Ja tässä näkyy vielä teille lista, että mitä tarkoittaa meidän jäsenyhdistykset ja valtakunnalliset potilasyhdistykset. Eli sieltä sitten voi nyt, jos ei ole tuttu vielä vaikka oman alueen yhdistys, niin vielä bongata, että minkä niminen se on, ja käydä kurkkaamassa sieltä sivuilta tarjonta. Näin. Kiitos, yritin olla tiivis ja just kello onkin tasan, eli en ylittänyt sitten pahemmin aikaa. Kiitos paljon Heidi tästä. Ja kello on tasan 17. Mä toivotan tosi hyvää ja liikunnallista alkavaa vuotta kaikille koko Pirkanmaan syöpäyhdistyksen puolesta. Kiitos.